Se on lähellä taivasta jo. No niin, sit lähdetään. Otetaan tohon se. Testataan tätä naisten ja miesten taitoajoa. Kaveriksi sinne, niin Ella saat sitten, niin me tarvitaan myöskin tuota... Kyläyhdistystä, todella hyvin menestynyttä kyläyhdistystä. Ainakin hernekeiton tuoksu on niin hyvää, että tällainen teltta ja sieltä löytyy sitten kahvia ja virvokkeita, siellä näyttää jo nyt jonoa olevan. Siitä ne pärähtää sitten käyntiin ja nyt tosiaan tiedoksi edelleenkin kaikille naisille ja siellä varmasti saa tuota. Siellä on jonkun verran tuoreempia koneviestejä, taisi olla numeroa 11 ja numeroa 12kin jaossa. Ja kyllä Nellan kanssa kannattaa mennä oikein runsain määrin ensimmäistä kertaa. Ei ainoastaan raktoreita, mutta täällä on myöskin autoja, erilaisia koneita, työkoneita. Täällä on paikalla myöskin Seppä. Koko viikon on ajanut kalustoa tänne ja nyt näyttää, että Paavo on jo vähän rauhoittunut. Ja piilot siellä näkyy. Hyvä hevo ja se kehusta on puettu. Ja
kyttereitä, pensuporteja, ja tuosta tulee kaksi. Aika turvallinen, eikä sun pyörän ole. Ellei putoa muuten tuonne päälle. Sehän nyt ei sinäkään ole. Jos se oli oikein. Paikalla ja hengestuu viimat ja pellavat myöskin.
Taito ajoi radan takaa.